Tämä pelin idea on siis se, että on vähän niin kuin Garden of Banban, kuten näette, tulee joku mörkö, ihana positiivista. Ja sitten se Poppy Playtime. Ollaan taas jossain lelutehtaassa hylättynä, kauhupeli, kääk, ja pelin nimi on Indigo Park, ja ensimmäinen chapteri on ilmanen. Joka tarkoittaa sitä, että ihmiset tykkää tästä, niin sitten ne seuraavat chapterit, mitä ne julkaisee, niin ne kaikki maksaa. Ja sä maksat tästä pelistä loppujen lopuksi enemmän kuin se, että sä ostaisit valmiin pelin yhdellä hinnalla. Katsotaan, mitä tapahtuu. New game. Ei mitään haju, kuin pitkä tää on. Luulen, että aika lyhyt, koska tää on ilmanen. Ja nyt ollaan jossain lelutehtaassa tai joku lasten paikka. In this place, echoes of days gone are brought back to life as a new generation captures a glimpse of the exciting potential of tomorrow. Indigo Park pays homage to the values, dreams and unfair... Aina näissä on joku tämmönen vanha juttu. Muistellaan. Joskus on tehty jotain tällaista. Toi on varmaan aina tehty näyttää niin hämmentävältä. No nyt me ollaan nykypäivässä. Hui! Mom's favorite. Molly, what is this? Last time, few times I've gone with you have sucked. Se joku tyyppi on mennyt nyt tänne tutkailemaan itse. Varmaan joku urban explorer. Jossain vanhassa lelumestassa. Jep. Ja sit siellä kummitteleekin. Tää on hyvä. Local Park Sudden Closure. Näyttää kivalt mestalta. Näyttää tosi kivalt mennä tonne. Ai ai ai. Siellä on sitten lelut elossa. Tai tommoset animatronics-hahmot. Mut näyttääpä muuten solidilta. Nää suurin osa näistä peleistä näyttää oikeesti aika huonolta. Tää näyttää, pakko myöntää, aika hyvältä tässä kohtaa. Selkeästi ehkä panostettu. Find a way to the park. Maailman suurimmalla senssillä. Voikaa sitä säätä. Onko mörökölleä? Juokstaan Siftistä. Indigoost. Suljettu tämmönen. Onko tästä joku teemapuisto? Niin kuin aina näissä on. Ei. Nää näyttää ihan, ne on keräiltäviä. Pitää E-stä kerätä. Ehkä toikin on. Kerää kaikki. Miksi täällä on sähköt? Miksi täällä on kamera? Kuka meitä vahtii? Hi there and welcome to Indigo Park! The world's most innovative and engaging family fun experience! Jump into the world of your favorite character! Wait! You're our first guest in 2920 days, 4 hours, 23 minutes, and 38 seconds. Congratulations! I'm Rambly the Raccoon, and it's my job to make sure your experience here at Indigo Park is the most fun it can be. Just hop on over to the registration center to your left, where our friendly assistant will help you begin your adventure in the park. Okay. Pedro, Pedro, Pedro. Boop, boop, boop. Hi, I'm Rambly. Rambly the Raccoon. And it's my job to make sure your experience here at Indigo Park is registered. Let me just get a good look at you. Webkamera on kuva. I don't seem to have your face in our guest list. Is this your first time here at the park? Or did you just get plastic surgery? No worries. It's Rambly Tuesday. So you qualify for a big discount on your visit. Just follow me to the main gate. Ooh, I can't wait for you to see everything Indigo Park has to offer. Meet Rambly at the park's main gate. Pääoville. Läsnä on pesukarhu Pedro. Tuo näkyy kuu. Vähän hämmentävästi. What's the hold up? The gate is open. Head on into the entryway. Eipä ollu. Hold on. My mistake. The gate is not open. There seems to be an error message being sent from the gate's power unit. Okei, pitää korjata tämän. You get to be the first person to try our turn on the generator mini Rambly venture. Have fun. Virrat päälle, mä seuraavaan johto. Jep, sehän se oli. Ah, the Indigo Violet compact power generator. But it seems to be inoperable.
Looks like it's missing a piece. Can you find it? Tommonen tikku puuttuu siitä. Tommonen. No collectible. Noita voi kerätä. Nyt puuttuu tästä nyt tämmönen. Sitten tota voi vetää sen jälkeen. Eli nyt silmät kovana. Joku metalliputken näköinen asia. Onko täällä roskien seossa? Se on hävitetty tarkoituksella. Se on hävitetty. Ui, sieltä löytyy tommonen gear. Grins my gears. Ai se oli tohon noin. Siinä oli se putki. Ah, I see. Nytkö me saatiin tän? Päästäänkö sisään? Miksi tässä oli tämmönen paha enteinen ääni ihan yhtäkkiä? Vai josko se nyt? Okay, for real this time. Welcome to Indigo Park. Jännittävää. Tavallaan aika siistiä, mutta en tiedä uskaltaisiko oikeassa elämässä mennä tämmöseen. Laskulamppu päälle pois. Miksi mä pitäisin sitä pois päältä missään vaiheessa? Kysympähän vaan. Miksi tää peli antaa mulle mahdollisuuden pistää sen pois päältä? Oh, silly Rambly. Every guest needs a critter cuff. That will allow you access to reserve areas, charge payments to your room, and wear a critter cuff. I think there's some in the gift shop. Head in there and I'll get you set up. Lahjakaupa. Aika teko, tai oletettavasti toi joku tekoälyhahmo, joka sua opastaa tämmöisessä, niin on aika monipuolinen. Gift shop. Tonne, Critters Corner. Täällähän on vaikka mitä keräiltäviä leluja, mutta ollaanko me kerättyä koko sarja vai eikö laskeva? Your very own critter cuff, a new way to interact with the park that also doubles as a pedometer, heart monitor, and mood ring. Data disclosure agreement included. Skelmittari. Kova. Aika tota, paljon ne kerää tietoa niiden asiakkaista tässä puistossa. Ei ihme, että on kiinni. Uh-oh, the door mysteriously locked. Why not test out your band and save the day? Beep, beep. Great work, buddy. Now try entering the park and we can start our Indigo adventure. Jee, mua jännittää. Ei. No niin, nyt me päästiin tänne sisään. Pesukarhu. Se varmaan kolistelee näitä roskia jossain vaiheessa, kun pesukarhut on sellaisia roskistyykkareita, eikö niin? Roskapussi. Mulla tulee, sit nää näyttää sellaisilta simulaattoripelien assetelta, mun tekee mieli vaan poimia nää kaikkia verran roskiin, koska mä oon tehnyt sitä niin paljon kaikissa muissa videopeleissä. Eteenpäin. Onwards we go. Tästä olisi voinut hyppiä ilmaiseksi tänne. Ihan turha toi rannekesekoilu. Onareita. Ei, pretzel dog näyttää muuten hyvältä. Miksi tää on näin kauhean pimeä? Ja lata. Yrittääks tää nyt sanoa, että tää meni mun takanani tälleen? Tää vaan niinku romahti. Miesten vessa, naisten vessa. Käydäs miesten vessassa, kattooks mitään ylläre. Pelikuvaa ei nähdä. Tuolla ei näy mitään. Tuolta ei saada auki. Jostain syystä vessa pitää tarkistaa. Naisten vessa näyttää turvalliselta. Mikä toi? Keräilyesine. Test, buddy. Looks like the park is going through some renovations. For the inconvenience, your Rambly Tuesday discount will be 3% off. Why not celebrate this great deal with a ride on my railroad? To test your skills, I'll let you find this one all by yourself. Jos täällä kaikki asiat pikkusen kriippaava toi tuolla toi. Ei näy, näkyy. Ei näy, näkyy. Mutta jos täällä kaikki paikat on niinku romahtanut ja mennyt rikki, niin miksi mä haluaisin mennä tämmöiseen junaan? Kaitaan tähänkin kurkkii täältä. Vaihista, onko se on kaksipuoleinen? Sykevyö, niin sitä mä nyt en laittanut. No ehkä me pärjätään ilman. En mä usko, että tää nyt niin pelottavaa, että sitä sydämen FPS tarvitsisi räkätä. Tää on ihan child's play. Onpa ahistava. Hei, mikä toi oli? Tos meni jotain, vähän näin. Your facial data suggests you may be a bit older than the target audience for this ride. But it's one of my favorites.
Do you know why Rambly the Raccoon loves Rambly's Railroad? Because I like trains. Ei voi skipata tätä jonoa, ei voi hyppiä yli, meidän on pakko mennä tää kokonaan. Tuon äänessä oli jotain ongelmia äsken, niin sekin on aika pelottava elementti kyllä. Oh man. Okei, junaan. Oh. Loading screen, oi. Hello. Welcome to Rambly's Railroad. I'm Conductor Rambly. Vähän on ongelmia datassa. Sitä ihmettelen kyllä, että aika hyvin toimii. Ja tuo on tommonen aika adaptiivinen toi tekoäly. Se näkee ja havaitsee asiat. Hauskaa, törmäällään asioihin. Joo joo, tänne voi kaikki arcade-pelit, mä oon valmis. Joo joo, kourakoneet, niitä mä kaipaisin. Mut musta tuntuu, että meillä ei hirveesti ole interaktiivisuusmahdollisuuksia tässä pelissä. Mä en oo heikos hapes osa näistä. Tästä tulee mieleen se taikajuna, mikä on Linnanmäellä. Se on klassikko. Sinne istuskelemaan. Sit se kärry vaan kuljettaa meitä. Hui, lohari. Ahaa. Keräilet simpukan kuoria. How about you come into it instead? My ride, Oceanic Odyssey, will teach you all about the wonders down under the deep blue sea. It's as blue as me. I hope you'll visit. I'm so lonely. Oi ei, se on ihan surullinen. Mm. Se on korjattavana, me ei päästä kattoo sitä. Surkee toi mikäli elohari olika. Anna kun mä arvaan, meidän matka päättyy tähän. Me tarvitaan virrat tähän. Eli seurataan johtoa. Sä voit olla hiljaa. Toi on ihan kauheen kuulunen. Okei, seurataan jo. Ei, miksi toi ovi aukes mun edessä? Miksi toi aukes toi ovi? Älä vaan. Miksi toi aukes? Miksi ne sulkeutuu mun perässä? Ei, ei. Screameri, hyi helvetti, ole hiljaa! Siellä on se lohari. Me tarvitaan siihen nyt yks tommonen habbasratas jostain täältä. Tosta. Sit vielä toinen näköjään, sekin on tossa. Virrat tuli. Nyt mennään kauheita vauhtia sille, että päästään pois täältä. Mulla on vähän paha fiilis tästä, koska nää ovet tosiaan auen, ne aukeilee itsestään. Kiva. Joku lähettiis meneen sitten. Päästiin siellä. Toi vähän enteli paha. Ei jellona. Sitä ei kiinnosta yhtään. Do not shame me with that common folk name. I am the proud, the prestigious, the professional Lloydford L. Lyon, actor extraordinaire. Great act, Lloyd. Täällä on joku biifi tässä loressa. Okei, nyt on tarvittu esitellä kaikki noi hahmot. Vai tuleeko vielä? Jep, se oli siinä. Meidät heitettiin susille. So, what do you think? Pretty fun, right? Joo, oli kyllä kivaa. All about my friends and Lloyd. So, where do you wanna go? Kivoja kuvia. Näkyykö siellä jotain kummaa? Mikä toi on? Näettekö, tossa on, kun toi on ottanut kuvia meistä tässä matkan varrella, niin mikä hitto toi on? Toi on tommonen pikku tipilintunen. Tommonen keltainen. Näyttää siltä, että se menee ihan supervauhdikkaasti. Se on varmaan meidän perässä. Näyttää siis ihan samalta kuin näissä muissa peleissä. Garden of Bambanissa muun muassa on tommonen tipu.
ehkä nämä tosiaan kopioi vaan toisiltaan nämä kaikki hahmot, koska niitä ei voi hirveän usein uudestaan keksiä. Onpas tämä muuten massiivinen tämä paikka. On kyllä vähän Disney World-meininkiä. Okei, kello näköjään vetää ihan vinkkelis vonkkelis. Pesukarhu on tossa ihan vauhissa. Täällä olisi teatteri. Mennään varmaan sinne. Sitten pidetään silmät avoinna kaiken kerättävän varalta. Roskiksi ei ole mitään. Tässä on siis tosi hyvä ääninäyttely. Sen mä muuten annan. Siis selkeästi tää on pelattu niinku oikeasti huonoja tällaisia. Garden of Banban, se on aivan käsittämättömän huono. Meillä on siitä itse asiassa kaksi peliä vielä pelaamatta. Ne on tulossa pian. Mutta niinku, tässä on panostettu. Mä ymmärrän, miksi toisaalta ei paljon vaadi, että saat hyvät arvostelut tämmöiselle, kun tähän on oikeasti panostettu. Se ei paljon vaadi, mutta kuitenkin. Katsotaan, mennään sitten Lloydin luo. Toi ei tykännyt tosta. Lloyd oli se jellona, mistä toi ei tykännyt. Sinne ei päässyt. On blokannut toi pesukarhu, eli pesari. Eteenpäin. Onwards. Lemonade. Maistuis. Ei saatu. Buddy, come over here. En tuu. Mä haluan katsoa ensin, mitä täällä on. Täällä jotain salasta. Tuossa on ainakin joku lelu, minkä voi kerätä. Ai. Okei. No mennään katsomaan. Mitäs sä nyt oot vailla? This here is an information kiosk. Infokioski. Anything around the park you want to ask me about, just stop by here and I'll ramble. Tähän voi tulla sitten kyselemään, joo. Mitäs noin mun pehmot? Ei, näin monta vielä löytymättä. YKK, ne, viiku. Oh, you found my buddy Finley. Finley? You know, he's really shy. Like too shy. Like obnoxiously shy. But he's got a good heart. I hope you get to meet him someday. Okei, mä en jaksa kysyä noista kaikista, koska se ei niin tärkeetä mulle tässä kohtaa, joten jatketaan matkaa. Well, look at that. You're at Jetstream Junction. Se on lukittu. Oops. Looks like Jetstream Junction's being tuned up. Last I checked, there's a security office in the back of the theater. Teatterin takana on joku toimisto, mistä löytyy avaimetta. Teatteri oli äsken lukittu. Mennään sinne. Nyt päästiin. Ehkä. Mä en luota tohon pesukarhu. Se on söpö hahmo, mutta mä en luota siihen. Pikkusen kriippaa vii tämmöset vanhan aikaiset perinteiset teatterit. Jotenkin nää kriippaa. Mikä toi oli? Onko siellä joku lelu, tai siis joku semmonen nukkehahmo vapaana? Se on aina hyvä idea seurata ääntä. Hey buddy, I've got eyes all over the park, but I can't see anything behind the stage. If you're going back there, be careful. Your grandpa is not yet able to resuscitate you. Ai, no niin, nyt alkaa tapahtua, se varoitti meitä. Paha enteiden tunnelma. Hei, Jellona, sä et olekaan yhtään niin ystävällisen näköinen kuin äsken tuolla. Hui, moi, sä menit sen taakse. Joo, lähet sä mun perään sitten. Oi että. Ai näähän on kivoja, kun juostaan karkuun, eiks niin? Eiks nää ainakaan ihan kivoja? Hei Lloyd. Ui, mikä helvetti toi? Okei, se on sen joku pehmo. Pitäisikö mun olla nopea? Mahdollisesti. Shifti pohjas. Gotta go fast. Ei päästä tonne. Oh no, tää on labyrintti. Se on jossain täällä. Oi moi moi, pikku kisumirrinen. Moro moro. Juff, jep, sieltähän se tuli. Rämistelit paikalle. Ui. Täysin tarpeeton oli toi pelottelu. Avaimet, ne oli näin kaukana. No niin. Sitten meidän pitäisi päästä pois täältä. Ja se tekee jotain duunia. Pistelee uuteen järkkää sitä labyrinttiä. Ai vitsi. Humskare toi ovi. Mä menen high ground. Tästä ei pysty oikoo. Joten nyt täytyy vaan juosta. Se on
tekee ton saman humpskaren todennäköisesti mulle. Mennään vaan. Ollaan hiljaa ja keskitytään. Se on varmaan mua vastassa. Se on oikealla. Jyrisee. Okei, se vaan kuumotteli sitä. Se ei vielä hyökännyt meidän kimppuun. Vielä, mutta se saattaa olla täällä vastassa. Vitto, et on. Tossa on. Ui. Okei. Kyllä se sit kuitenkin hyökkäs. Se piippasi jotenkin kova ääni. Korkeataajuisesti, niin sit se lähti meneen. Okei, kisumirri. Hei, vittu. Toi on se tipilintunen, mikä meitä seurasi. Olisi ehkä tarvinnut sittenkin sen sykemittarin. Let's be real. Pikku tipilintunen. Lähetään vaan. Ulos täältä. Kunhan se ei ole täällä ulkona vastassa. Tää tuntuu vielä verrattain turvalliselta tää ulkotila tässä. On niin valosaa ja kaikki. Tätä varten me haettiin ne avaimet. Jetstream Junction. Yes, tää on joku lumipuisto. Why don't you check out Molly's rooftop races? It's not far from here, and it's a great warm-up before we get into the bigger rides. Just take it up at Molly's landing pad. Tää näyttää pelottavalta, mutta mennään vaan. Mites me päästään kyytiin? Pitääks se laittaa täältä päälle? Tulee joku arcade-kone? Oh no, Molly's plane crashed somewhere in the Rambleberry Woods. Tää löytää se, että sillä on kaikki hyvin. Se on aina kiva, kun on... Pelin sisällä mä kuolin, okei. On se vaan nähdä, että saisinko mä siitä achievementin. Joo, mennään. Kuinka paljon näitä pitää kerää? Skunkki kuoli. Tää spinnata. Tuplahyppy. Joo, I like it. Kaikki vatut kerätään. Ai vitsi. Skunkit siellä pariutuu. Sinne ei sanonut mennä, mä jäin jumiin, mä klitsasin ton peli. Se olikin tuonne Mario-putki tossa, se oli se kanto. Vatut loppu. Vatut vattuina. No niin, me pelastettiin Molly. Oli crashannut. Ensin metsien läpi, mutta sit yhtäkkiä mä en nähnyt enää mitään. Boss fight. Salemin smokescreen. Se savutti ton, jotta meni sekas. Haiseva skunkki. Haisu nääf. Nyt annetaan sille köyteen. Noniin, boss fight, let's do it. Se, että myrkkypullon siihen, nyt me pitää pelastaa Mollia. Voi ei, siitä tuli zombie. Oh. Too slow, dumpster face. Me pitää pelastaa Mollia. Nyt kun se ei ole enää lapsi ystävällinen, niin se tuhoaa meidät. Noniin, se käy mun kimppuun nyt. Meidän pitää hakata se. Pitäisikö meidän piestä se? Tää pelata aikaa. Täh. Siitä sait. Ota siitä. Oh! Mitä kyyneliä tiputat? Myrkkykyyneliä taivalta. Mäkin on allerginen sateen.
easy. Se oli easy. Au. Tää peli kyllä tykkää luottaa noihin tommosiin karmeisiin rätinäsoundeihin. Ihan sikakovalla yhtäkkiä toi. Mä oon pahalla ne kaikki. No niin, peli pelattu. Päästäänkö sitten landing padin kyytiin? Päästäänkö me jotenkin tonne ylös? Saadaanko me tää laite jotenkin käyntiin? Täällä on rooftop races. Täältä löytyy joku tällainen. On niin pimeä tääkin peli, että on välillä vaikea nähdä. Ylös vai tänne? Täällä oli, ei kun joo, täällä oli vaan tää. Tässä ei ollut mun mielestä mitään. Tää käytävä me nähtiin. Oh no! This is horrible! Looks like Molly crashed into the right again. Don't worry though, your pal Rambly has the repairman on speed dial. We're sorry. The number you have dialed has been disconnected or is no longer in service. Kukaan ei tuo auttaa. Check the number and dial again. Say, why don't you check out Molly's landing pad? It's not far from here and it's a great cool down after that exhilarating ride. Just take a down from Molly's rooftop races. Aha, ei nyt päästä tänne. Eli mennäänkö me sitten tänne? Joku crash pad juttu. Ja tuolla landing pad. Noniin, on siellä. No kokeillaan tätä sitten. Landing pad. Tyhjiä lupauksia tässä huvipuistossa. Mikään ei toimi. Kaikki on ihan mäsänä. Mä haluun rahat takas. Let's play. Joo, tää on let's play video. Kolmio. Kolmio, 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 kolmio. Kaikki on kolmiota. Tässä on jonkinlainen putsle nytten. Mennään eteenpäin. Onpas. Veikeä musiikki. Veikeä musiikki. Hop, lop, vibes, indeed. Mennään tästä, liukumäestä. Aha, nää pallomeri ei toiminut niin kuin mä toivon. I wonder, onks meillä ollut mitään indikaatiota, mikä... Ah, hei, on, tossa. Tähti on tämä. Let's play. Tää näyttää kivalta. Putkeen, takuulla tahdot mennä nyt. Toi on se börkö, mitä meidän pitää pelätä. Putkeen vai tonne oikein? Mennään putkeen. Ei seurata sitä lintua. Hitto muuten, jos se tulee vastaan. Oh no, siellä on Eetu siellä putkessa ja siellä on se siellä on lintu putkessa. Apukai ja kakadu. Hello, kakadu. Miten ne puhuu? Kakadu. Mä oon edelleen sitä mieltä, että eläimet puhuu silleen, että ne toistelee niiden omaa nimeä. Vähän niin kuin Pokemonit. Esim. Kilpparit on silleen, kilp, kilp, kakadu on kakadu. Näekö mä kakadu? Viiksikarvan tossa? Ei. Onk? Olen lähtöpisteessä. Mennään tänne. Täällä ei ole vielä oltu. Vittu, mä näen paljon pöpöjä jo mielessäni tässä, kun kaikki lapset on täällä ollut pärinöissä. Hui! Mennään tänne. Onko kakadu? Kakadu! Okei, ehkä ne ei puhu noin. Oh no. No ei haluta alas. Okei, vihreä on kolmio. Tätäkö me ratkotaan? Vihreä on kolmio. Zoom. Onpa jännä. Vihreä on kolmio, sininen on tähti. Vihreä kolmio, sininen tähti. Hello, kakadu, kakadu. Vihreä kolmio, sininen tähti. Vihreä kolmio, sininen tähti. Vihreä on kolmio, sininen on tähti. Sitten noin muut värit jää multa nyt spottaamatta. Mä en rekisteröinyt niitä. Joten mennään takas. Meiltä puuttuu punainen ja keltainen. Meiltä puuttuu keltainen. Hei, mikä toi on? Toi on niinku ympyrä. Onks toi keltainen ympyrä? Joo, keltainen ympyrä. Se selvisi täältä. Keltainen ympyrä. Ja sitten punainen taisi olla toinen, mikä puuttuu. Keltainen ympyrä ja punainen joku. Senhän pystyisi vaan arvata. Kokeillaan mennä tää läpi niinku oikein pitääkin. Punainen tähti. Punainen tähti, keltainen ympyrä.
Punainen tähti, keltainen ympyrä. Puzzle selvitetty. Ja tähti. Paljon oli tähtiä. Ui. Ei, onks mulla kiire mennä tonne? En tiedä, juostaa varmuuden vuoksi. Oli semmonen narina täällä. Hei, onko se kakadu nyt täällä? Kakadu. Onpa kuumottava huone. Ja siitä vaan suoraan putkeen, kyselemättä yhtään sen enempää. This is nice. Onko meillä mukavaa? Oh. Mikä tää teki? Oli joku musiikki. Ehkä me vapautettiin se kakadu. Hyvä vai huono? Oh, tonne pitäisi päästä jotenkin. Haluaisin nähdä, mitä se näyttää, kun me kuolee. Miksi toi haluu toi papukaa ja kakadu syödä? Olipa muuten tune, mikä siinä alkoi. Miksi mun pitää juosta tossa, kun se tulee? Katsotaan. Oh, you were caught by Molly McCaw. Se oli Molly itse. Mä ajattelin, että Molly can repeat words that she's heard. Don't be fooled. Ahaa, se sanoo jotain sanoja. Niitäkin pitäisi heti kuunnella tuossa. Okei. Okay. Got it. Noniin, uusi yrkkä. Se laittaa nyt joku dubstepin soimaa. Noniin. Lähdetään karkuun. Asen oi suora. No ei ainakaan suora. Se tuli vittu saman tien sieltä. Sieltä on mulle mitään arvoa. Just kun mä pääsin sen go-go gadget meininki musiikki päälle, niin sit se saman tien tappoi mut. Okei, joo. Eli vasemmalle. Tää on just tämmönen, että mä vaan niinku toistan niin monta kertaa näitä virheitä, että sit mä vaan bruteforceen tieni läpi joskus. Ja tulee nyt, lähtee musat soimaan. Se sano jotain. Piti kuunnella. Play the seat. Mitä se sano? Mä en saa selvää tossa sen puheesta. Vasen. Näyttää on muuten. Ei oo. Mitä se sanoo? Mä en saa mitään selvää. I'm not playing. Blood is not playing. Mitähän se yrittää puhua, kun mä en saa mitään selvää tuosta sen puheesta. Se ei oo saanut mua hetkeen kiinni, onks tää hyvä vai huono juttu. Mä menen koko ajankin uuteen, kyllä. Hui. Ehittiin tommonen ottaa tosta Sly Cooper maski. Onks se mun peräs vielä? Se on mun peräs. Kuuletteko, se on tässä ventis mun kanssa? Vihu ventis! Mä juoksen niin kovaa kuin mä pystyn! Mä menen sinne. Mä oon staff. Goofiest. Welcome to the Bramley's Wranglers registered grill. Here we have plenty of amenities and okay. I can see in your facial tracking that you're scared, angry, upset. Transparency is an important part of our policy here at Indigo Park, so I need to be honest about something. The park has been inactive for years. Employees stop showing up, guests too. The mascots are I just was so excited to see a visitor. Susta oli kiva, että joku vihdoin tuli tänne puistoon. Tää ei ollut kiva kokemus. Anna rahat takas. I was confined to the entrance for so long, I didn't realize just how much disrepair the park has fallen into. Wasting all of your fun time. Sorry for the inconvenience. But, I have an idea. I have access to the repair documentation in my database. I just can't execute most tasks without authorization from a human user. You must have come here because the park matters to you too, right? Would you be willing to help me restore the park? I can see in your facial tracking data. Totta kai mä oon valmis auttaa sua. Kuinka monta osaa sä oot julkaista tätä pelisarjaa? 5, 6.
Let's go. Tämä on siis aivan täydellinen cash grab peli. Okay, sanotusti. Welcome to the crew, rookie wrangler. Registered. Your first official job as one of Rambly's Wranglers registered is to get out of the Rambly's Wranglers registered room. Head left towards the rookie wrangler registered security room to set yourself free. Phew, kind of exhausting to say that whole spiel. Joo. Totta. Vasemmalle. Pääsemme vapaaksi. Emmepä päässeet. Me jäämme tänne jumiin, jotta me voimme auttaa tuota sitten parantamaan tätä paikkaa, eikö niin? Me tehdään tästä me annetaan tälle uusi elämä tälle puistolle. Täältä tulee vielä kohta jokin este eteen. Stop! Et lähde! Toi hahmo on sama kuin se pikkutyttömäinen, se pikkutyttönukke siinä Poppy Playtimeissa. Se on päästämässä sut karkuun, mutta sit se ei päästä sua karkuun. Veikkaisin. Hei. Oceanic Odyssey. Joo, ei, täällä me ollaan vielä. Wow, you made it to Oceanic Odyssey. You're doing Skip. A great job, rookie wrangler. Above. We'll find a potpourri of porpoises, pickles, and perches as far as the eye can see. But please don't tap the glass. You never really know what else. Mikä toi? Oliko toi se lohari? Miten se eli siellä? Hey buddy! You okay? You look kind of tired. Do you need a moment? Don't worry, it's fine. I don't blame you for taking a rest after all that. Heck, I could go for a nice relaxing defragmentation myself. But before you settle down, you up for a little survey to help us improve the park? Thanks for visiting Indigo Park. Hope all your dreams came true. If you've got some time and you're up for okay, a lark, se oli ensimmäinen osa. For the Rambly review. Se oli ensimmäinen osa. Ja se on ilmanen, jotta sinä innostut. Jotta pelaat sitten ne loput, mitkä julkaistaan sit joskus. Ihan niinku Poppy Playtime, Cardinal Bamban ja monet muut. No, mä en halua tulla enää. Mä en halua tulla enää. No. Indigo Park, there is a stark contrast to everything I know this place should be, but out of the dark. Kiitos, skip that. 47 minuuttia mennyt. Quit. Jep, kiitos. Kringe toi loppulaulu, kyllä. Mutta sen mä annan tälle pelille, että mä oon tehnyt tässä monen asian niin paljon paremmin. Tää näyttää mun mielestä paljon paremmat kuin monet noista edelleen. Mulla on ainoa vertailukohta tuo mun takaravassa on se Gardenus Bamban, joka on aivan käsittämättömän huono peli. Karvima peli. Vertuna siihen, tää on prima. Mutta ylipäätään ääninäyttely, aika hyvä, vaikka äänestävä toi päähahmo onkin. Mutta tai toi vesukaru. Tuleeko pelaamaan tätä, kun tulee joskus lisää tätä? Ehkä, miksei. Ollaan aikaisemminkin pelattu näitä, ja seuraavaksi meidän pitäisi pitää niiden kusisten Cardinal Bambanien kimppu. Niitä on nimittäin kaksi, mitä mä en ole vielä pelannut. Mutta joo, tämmönen oli Indigo Park. Täysin ilmanen, jos joku haluaa vielä pelata. Löytyy Steamista. Tää ensimmäinen osa on ilmanen.